Hietala ajaa Hanna Mikkola ja paliskunta on Oraniemi. Ja tässä kun katsotaan eilisiä aikoja, niin värillä keltainen lähtevä Mustikka on ollut eilen alkuerissä nopein tästä lähdöstä ajalla 1.19.318. Ja kun eilisiä aikoja vertaa äskeiseen lähtöön, niin hieman nopeampaa vauhtia pidettiin äsken kuin mitä eilen nämä porot. Eli nyt on odotettavassa myöskin 1.19 pintaa vähintäänkin odotettava aika tässä lähdössä. Eli siellä kaikki valmiina, näin häkit aukeavat ja väri keltainen kyllä lähti ihan selkeästi johtamaan joukkoa. Eli Mustikka lähti ensimmäisenä kiihdytyksessä. Oranssi hieman joutui antamaan siinä lähtökiihdytyksessä periksi, mutta erittäin tasaisena rintamana kyllä koko ryhmä siellä tätä kilometrimatkaa lähti taittamaan. Eli 38,4 oli se äskeisen lähdön väliaika. Katsotaan heti kuluttua mitä vauhtia tämä ryhmä pitää.